Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light. Niin, no, yritän kääntää, mutta sehän koko ajan ohjaa takas tuohon päin. Duh. Pretty light! Se pitäisi niinku koskea vai? Tää, eikö tää niinku kauhuelokuvia vastaavien niinku jäi ykkössyntiä, että aina jos näkyy jotain mielenkiintoista, niin hei, älä koske siihen, siihen kuolet! Mä kosken. Tärinää! Unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. Elikkä se oli yhtäkkiä matematiikkaluokassa. The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted. The voices of the Arabs pulling me to safety. And grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic. Hei, kivi, jei! Tää on varmaan hyvä juttu. Kingdom of Prussia, Central Prussia! Prussia! No joo. En mä tiedä, piu! Mene pois. Onks täällä... Hei, täällä on laatikot, net mä en vielä ratsannu. Niin. Hetkinen, okei, toi ei lähde aukeen. Mä jo ajattelin, että helkutti, pitäks mun lähteä takaspäin avaamaan joka saamaren lipasto uudestaan. Hei, hei! Loistavaa. Niin, mulla on sellainen muistikuva, että mä haluan ehkä tosta seinästä läpi, että sen verran mulla on jotakin muistikuvia sitä aikaisemmasta Let's Playsta, minkä mä oon joskus nähnyt. En muista, kuka sen mahdollisesti teki, mutta mä sain muistikuva, että tosiaan pitäisi tosta mennä läpi ja ötökät hiljaa. Niin, bang! Tällä viisiin. Ja vai, teekö jotain flashbackkejä? Niinkö? You have to be swift. When you activate the first one, you hear that? If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit excessive? Yeesh. You can never be too careful, Daniel. No niin, joka mä sain sen mun normaalin näköni takaisin. No kas, se ei muuten auttanut yhtään. God damn it. Ja toi... Ei se on sytytettävissä, mutta en mä halua. Koska... Häh? Okei, okay, no sehän on vaikka ottaa hyvältä. Eli mun pitäisi varmaan jotain tältä keksiä. Toi nyt kyllä... Ah, no niin. Tää on varmaan... Niin aivan, tässä se varmaan puhukin äsken. Dödöi! Elikkä... Sit alkaa naksutus. Onko se nyt kirjoja nyt sit lisää? Eikö niin, sehän puhuu kolmesta. Aset, jönk. Onks nää kirjat mitään kivaa? Nää, mut siinä ei ollutkaan mitään. What's this? Joo, ei. Sit se naksutus loppuu. Ja siinä on varmaan toinen kirja. Panna nyt valoja päällä, kun kerran täällä ollaan. Niin, mutta hetkinen. Yksi? No niin, nyt mä tiedänkin, missä ne kaikki on sitten. Hetkinen. Tosi lukittu, täällähän niinku liikkuu puoli metriä joka suuntaan. Höpö höpö, mikä lukittu ole. Joink! Joink! Ja tik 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 tik. Perhana, ota kiinni! Jei! Okei, okay, nyt ei kuulosta hyvältä. Tää on kiinni. Joo, tosiaan tämä ikään kuin, siis tiedän, että tässä pelissä pitäisi näissä kaapeissa kyhytellä. Ei se ainakaan kuulu mitään. Kuulupas. Voi paska, mitä kauan pitää täällä kyhjättää? No varmaan sen aikaa, että... Mä pidän pienen paussin. Nähähähä! Dudyym. Eiköhän sit uskalta jatkaa. Näkyykö siellä ketään? Huhu! Ilkeä... Mörkki. Ei vielä. Nähähähä!
Miksi? Se taas hiipi siellä. Voi perse. Mene helvettiin sieltä, missä ikinä oletkaan. Mä en halua sinua tänne. I have business to do. No paskavitut. Tänne jäädä mitään kykkimään. No ei sen näitä oikein täällä olevan. Tänne. Aa, mä oon tässä. Sisi. Hämmentävä, että mä en oo hukassa, mutta mihin mun sit pitää mennä? Oikeasti. Joo. Ei siis mennä sinne. Nih. Tää ei välttämättä ollut paras mahdollinen paikka mennä piiloon. No ei se mitään, jatketaan. Se ovi ei tietenkään aukee, tietenkään. Ja... täällä ei sille ole mitään järkevää. Voi paska, mun pitää mennä tonne isoon huoneeseen. Fine! Oot tommonen. Ja sit varmaan tänne. Kö? Mä en muista, miksi mä tänne haluaisin. Hämmästellään. Joo, itselles. Ja hei, mut tässä mä vissiin tulin tänne, eiks vaan? Anna pois! Jei! Katsellaan jotain muutakin maisemaa. Mä en tiedä, että eiks mä tullut kaiken tarpeellisen, mutta Ainakin mä jonkun avaimen sieltä sain. What? Daniel, onks nyt ihan pakko oksentaa siihen? Kato nyt millaisen sotkun sä teit. Toi on niinku sinänsä aika hillitöntä, että tää sun vomitti jopa liikkuu. Jätkä, please, mitä sä tää? Okei, se on jotain hyvin vittumaisteripulia sitten. No. Kostoksi siis sillä. Joink. Enpä sano enää lämää. Mut niin, inventaari mun piti kattoo. Mulla on sitten viinikellarin avain. Onks se joku vinkki, että mun pitäis mennä viinikellariin? Koska se on kellari, niin se on varmaan alhaalla. Koska kellarit yleensä on. Niin, hetkinen, niin aivan tuolla oli se... Perkeleen linnut. Kerätään tässä vähän järkeä. Kuka on laittanut oven kiinni mun perässä? Hetkinen, täällä oli muistaakseen nyt se... Joo, aivan tolle ei tehty mitään, ja mä luulen, että avainta se ei hyväksy. Ja tuollakin oli sitä smäikää eessä. Joo. Niin Sori. Haa, tässä on meidän laput. Sella binaria! Laboratorium! Ai katsotaanpa... Hei, come on. Nyt on kuin niinku... Mä en nyt tiedä, mitä kieltä toi nyt yrittää olla, mutta ei toi nyt suoranaisesti mikään hirveen epäselvä ole. No niinkun... Kieltä puhumattomalle. Käydään eka labrassa, se kuulostaa vähemmän pahalta. Koska mulla on avain jonnekin, minne mun pitäis mennä, niin sehän tarkoittaa sitä, että se mörkö on siellä. En haluu! No tämähän se vasta huomattavasti parempi paikka olikin. Voi helvet. Valoja kanssa. Paljon mun muuten on näitä tindereitä? 10. Okei, ei niitä ehkä ihan uskalla hirveästi sit hukkaa enää. What? Hei! Loistavaa! Joo, siinä on huohottava rööri, ei... Mä luulen, että ei se kyllä tosta joka tapauksessa läpi tule, jos jätet jotain on tullakseen. Meh. Pidä tunkkisi.
Mutta mitäs meillä sitten? Nikka, please, mikä sulla on toi oikein ongelmana? Yritän nyt pitäytyä kasassa. Hei, tässä on valoa. Ötökät pois ruudulta. Hei. No ku... Noni, nyt vähän järki. Hoidatte sen kasaan. Noni. Perhana, ehkä tässä... Ehkä se oli toi sijainti sitten. Okei. Okay. Siellä joku... Elukka ärvää. Punk, valoja. Mikäs tää on? Lisää luettavaa, niin tietysti. Mene pois. Kyllä nyt taas yskittää. Mikä helkutti tää tarina nyt on? Hey, this pioneering hands are shaking. Ihan terveeltä näyttää. Mikäs ton ongelma? Täällä on hyvin valoa. Eikö nyt ihan hirveästi kuulu tota ärdäystäkään? Goddammit. There should be more cooperites. Let me see. And one part aqua fortis. Jaiks, mitä? Tää näy ketään. Mut, what is this? Täysin EVVK-matskuu. Okei. Okay. Chemistry pot? Okei. Okay. Näitä tarvittiin. Mene pois. Mikä on tämä? Haa, onks tää samoja kuin mitä oli Penumbrassa, niin tota noin... Save-pisteet. As long as I'm able to... Blah, blah, blah. Nyt oli jotain kyllä ihan hillittömiä lattauksia. Hei, hei! Tommosia. Elikkä... Mikäs meillä nyt on tilanne? Meillä on edelleenkin näitä 10. Eikö mä poiminut vaikka kuin helkutisti noita? Hämmentävää. Arkku! Arvasin, että on pimeässä nurkassa jotain. No niin. Tinderbox! Niitä on nyt... Siis hei, ihan oikeesti, siis laatikossa on kerrallaan... Mitä? Yksi tulitikku. VMP! Mut mun pitää kyllä vähän lunttaa. Mitä mun pitää siis tehdä? Mementos! Bla bla bla. The wine... Okei, okay, mun pitää varmaan mennä viinikellarista hakemaan jotain chemical ingredientsia. Elikkä siis kemiallisia memmelöitä. Fine! Ja mä en tiedä, välittyykö tää ihan täysin läpi, mutta tota... Musta tuntuu, että mä en kuulu se mitenkään hirveän ahdistuneelta, mutta tota... Mä olen. Viinäsiläriä, tai selleviinäriä. Mitä nyt vaan? Älä nyt rupee taas flippaamaan. Use the key on door. Mutta kuinka minä... Miten? Näin. Klik.